No niin, Joma TV:tä Joensuun areenalta ja pesäpallokausi 2021 on avattu. Tammikuun tason mittaus perinteinen pelattu ja Joma oli kipaa etevämpi. Mitä Mikko Korhonen, niin millaisia mietteitä kun kausi on auki? No nyt kun tässä 5 minuuttia ensimmäisen matsi on loppunut, niin fiilis on ihan hyvä. Että tämä oli tämän joukkueen ensimmäinen yhteinen kokemus pelikentällä ja siellä oli niin kuin tavoitteena totta kai oli voitto, mutta sanotaan näin, että meidän omiin ehdoin, että meillä oli siellä kyllä teemotettiin ja painotettiin ja oli lupia tehdä tiettyjä asioita ja ne kyllä toteutui hyvällä tavalla. Että oli semmoinen tunne, että oltiin pesissä pelissä, että oli ääntä ja energiaa ja semmoista niin kuin hyvää keskittymistä. Että totta kai pelin jälkeen pikkusen niin kuin vielä tässä vielä kierroksia ja tunteita, niin pitää päästä peli kahtomaan ja huomenna porukalla sitä vähän arvioidaan ja luvan tietynlaisia tavoitteita ehkä sunnuntain pelille, mutta nyt lähtökohtaisesti niin hyvä fiilis. Oli paljon hienoja lyöntejä ensinnäkin, millä löytiin juoksuja ja se varsinkin ilahduttaa, että siellä oli ihan niin kuin roisia vetoja. Miten siellä oli muutama uusi kaveri nyt jomapaidassa, Tuikka ja Wahlsten ja Väliaho, varsinkin tuossa lukkarina, kun on näkyvä paikka, niin pystyykö näin nopeasti sanomaan, mutta miten miehet suoriutuivat Jomaan debyytistä? No hyvä suoriutuminen, jos ensin lähtee Villestä liikkeelle, niin Ville toi pelasi kyllä vahvuuksilla ja laittoi tempoa ja rytmitti hienosti peliä. Nollatilanne oli erittäin hyvä kanssa meillä jo lähtökohtaisesti. Tuikan Markus edessä, olisiko yksi näpäytys tullut ja siitä komea palo. Se on aina niin kuin varmasti pelaajalle itsellekin semmoinen hyvä startti pelille. Ja Wahlsteni paattee sitten, niin taisi lähemmäs 10 juoksua lyöä ja aika hyviä vetoja ja semmoinen päättäväinen ote oli kaverilla, mitä halusi tehdä, niin se oli aina meidän ensimmäinen, toki joskus junnussa ehkä on tai takavuosina Paten kanssa, mutta Patehan siitä kasvanut isosti ja hienosti ja oli mukava niin kuin nyt hänen kautta myös takatilannetta peluttaa, että oli päättäväisyyttä ja ennen kaikkea hienoja lyöntiä. Kyllä näin, sen näkyy tuonne katsomaankin. Miten se oli myös pari tämmöistä P-junnusta, just uloskasvanutta kaveria, Hämäläinen ja Räty, niin miehet, kuitenkin se levyytyi aika miehekkäästi debyytistä myös hekin. No joo, ihan oot oikeassa ja ansaitsee kyllä nostamisen paikan, että tässä kaverit on toki armeijassa ja onneksi nyt sattui sille, että sattuvat tähän viikonloppuun olemaan lomilla ja vapailla ja pääsivät tänään pelaamaan. Sunnuntaina sitten ovat jo kohti prikaatia menossa, eikä silloin ole meidän käytössä, mutta arvokasta niin kuin tietoa meille, että kaverithan on oikein niin kuin superpesistasoa ja myöskin heiltä pääsivät niin kuin näyttämään, että oikein loistava treenikausi takana tähän mennessä ja menee ehdottomasti niiden plussien joukkoon tästä pelitapahtumasta. Vielä loppuun, niin minkä verran sitä aina odottaa joka vuosi, että nämä pelit lähtee pyörimään ja miten mukava se on joka kerta kuitenkin aloittaa se pelaaminen? No ei voi liikaa ehkä hehkuttaa, että onhan varmasti, niin kuin kaikki tietää, harjoituskauden pituuden ja tietynlaista rajoitteet tuon peliharjoitteiden tekemisen suhteen. Ja nämä on niin kuin peliharjoitteita parhaimmasta päästä kaikkeen siihen yhteispeliin kaarella ja etenemässä ja merkkipelissä ja tuolla ulkona. Ja pelaaminen on kuitenkin, mikä meidät kaikki tähän hommaan on aikoinaan sytyttänyt, niin on tämä tuttu vastaus, mutta ei yhtään voi sitä liikaa korostaa. Että kiva on pelata. Eipä mitään. Pelataan sunnuntaina lisää. Kiitos Mikko. Kiva ja näin hyvissä puitteissa vielä.